Kyllä minä näen, että unionilla on tulevaisuutta. Minä ajattelen oikeastaan niin, että eurooppalaisuudella on tulevaisuutta. Ja se eurooppalaisuus nyt monissa asioissa on vaan puettava jonkin järjestelmän muoto ja se järjestelmä unioni. Kun puhutaan eurooppalaisesta kriisistä tai unionin kriisistä, niin minusta siinä, sehän on nyt enimmäkseen tätä talousperäistä. Siinä kyllä unohdetaan se, että kyllä muuallakin läntisessä maailmassa tavallaan menetettiin tuollainen maalaisjärjen ote talouteen ja velkaannuttiin vahvasti. Että vähän kyseenalaistaisin sen, että onko tämä nyt tyypillisesti Euroopan unionin kriisi vai onko tämä läntisen maailman kriisi. Minusta jälkimmäinen vastaus on vähempänä totuutta. Islannissa, Euroopan unionin ulkopuolella, jopa Yhdysvalloissa nyt hyvin hankala tilanne nimenomaan velkaantumisen vuoksi. Briteillä on aika moinen lasti myöskin velkasalkussaan. Jotenka se perussyy, se talouskriisi, ei minusta mitenkään oikeastaan johdu Euroopan unionista, ei oikeastaan eurostakaan, vaan tästä kuluttelusta, jota yleisemminkin harrastettiin. Mutta ja sitten tietysti tämä talouskriisi on tuottanut mukanaan muuta harmia, niin kuin se aina tuottaa, myöskin Euroopan unionille. Puhutaan hieman turvallisuuspolitiikasta. Puolahan haki turvatakuut Natosta, ja täällä oli sellainen tilanne, että 90-luvulla jopa vanhat kommunistit, esimerkiksi kenraali Jaruzelski, kampanjoivat NATO-jäsenyyden puolesta. Muistan, että Jaruzelski sanoi minulle jopa kerran, kun kysyin asiaa, niin